teitä vaktioimaan Ivinterkarista. Tiesitkö, että pystyt saada vasta taksihommaan, kun olet ostanut korriserivetin? Saat 10-12 varaosaa korriserivetin mukana. Voit ostaa legendaariselta puukolta korriserivetin 500 markalla. Voit katsoa telkkarista uutiset, urheilu, sää, lotto, kulttuuri ja vapaa-aika. Jokke pitää aina bileitä hänen talossansa jonain päivinä. Voit jakaa lehtiä näihin postilaatikoihin. Tässä on lehti. Voit ostaa lehdestä, joka on PCK-kaupassa korriseriveten osia. Tilaa kanavaa ja tykkää, jos haluat tukea minua ilmaiseksi.